hello. Veneet om ake manel. Yes, yes. Oh. The door opened. Päivää. Hello. Minä tiedän, miten voimme tehdä lisää rahaa. Manel! Mulla olisi tämmönen hieno video, jonka avulla me voimme tehdä viinarahaa. Ja onko teillä tietokonetta täällä? Yes, of course. Elikkä mä haluan näyttää teille tämmösen videon, jonka mä tein Windowsin Paintillä. Mä oon siitä videosta erittäin ylpeä. Anna mulle viinarahaa. Ei kun, anna sinä minulle viinarahaa. No mitäs tykkäsitte? It looks like a hot trash. We can make money out of it. Vihdoinkin, minä saan viinaa. Näin naapuriystävällisestä puliukosta tuli maailmankuulu puliukko. Ja tämänkertaisen jakson nimi on maailmankuulu puliukko. Sehän on naapuriystävällinen alkoholisti. Kyllä täällä näyttää olevan leipää. Hei faija! Odotaan hetkinen. No mitäs nyt poikaseni? Naapuriystävällinen alkoholisti on tässä samassa kaupassa. Mä halusin nimmari. Ai on vai? Joo. Hei mä löysin vitosen. Moi! Jaa, kuinkas mä voin auttaa? Minä olen sun fani. No mitäs sinä haluat? Mä vaan tässä tuumasin, että jos mä saisin sun nimmarin mun pojalle. Okei. Okay. Sinä et tule katumaan tätä lainkaan. No sehän on hyvä juttu. Hei, hyvä mies. No mitäs nyt? Olisiko sulla antaa mulle pikkuisen viinarahaa? Ei ole. Kannattaa mennä töihin siitä. Oo, kuinka suloista. Se käski mun pojan mennä töihin. Voisitteko te molemmat jättää minut rauhaan? Jos mä saan sun nimmarin. Ja jos mä saan viinarahaa. Hyvä mies, haluaisitko sinä raapia mun pöllöä? Miksi kukaan halua raapia mun pöllöä? Mä voin. Ihan oikeesti. Se sit maksaa. Voinko mä maksaa luonnossa? Joo. Raavi mun pöllö. Siinäpä vasta on loistava perse. Vittu mikä perse. Miltäs tuntuu? Tää varmaan tuntuu hyvälle. Faija, mitä vittua sä teet? En mä täällä tee mitään. Miksi sä raavit ton äijän persettä? Tää tuntuu niin hyvälle! Mä saan tästä kuulee palkkaa! Lopeta se perseen raapiminen! Jostain syystä mä en pysty lopettamaan! Et niin, koska minä kontrolloin sinua minun telepaattisilla voimilla! Mun oma faija! Raapi on kuin tuntemattoman äijän persettä! Ja sä et ikinä raapisi mun pöllyä! Mulla ei oo enää isää! Mitä minä olen tehnyt? Ainakin mun poika osaa juosta. Ala raapia mun pöllyyn! Oos nyt hiljaa siinä. Vai jos on raapi minun pärsettä? Mä sain hyvän idean. Tää sit vähän sattuu. No kutiseeko sun perse vielä? Ei kutise enää. Jaha. Nyt minun pitää vaan löytää se naapuriystävällinen alkoholisti, jotta se voi antaa mulle nimmarin. Mun poika tulee olemaan musta hyvin ylpeä. Siis todella ylpeä. Mä olen niin nero. Kun ei seuraa minua. Hyvä. Mä olen turvassa. Kyllä se on hankala olla maailmankuulu puliukko. Ainakin tuli tehty pari miljoonaa euroa mun Paint-videolla. Kuuliko minä oikein? Tuo. Ei sinä siellä! Ai että pari miljoonaa euroa. Kai sinä olet muistanut maksaa pöllömiesvero pois? Mikä vitun pöllömiesvero? Pöllömiesverolla me ylläpidetään minun toimintaa yllä, jotta minä voin pelastaa ihmishenkiä. Se voit ihan rauhassa unelmoida mun rahoja. Sä et tuu saamaan multa penniäkään. Sinä et ymmärräkään, miten järkyttävää se on puhdistella mällejä ympäri kaupunkeja. Tai kerätä teletä pienruumiin osia ympäri kaupunkia. Mä voin vääntää paskat tuon asfaltille ja sulle tulee pyykinen pois. Mä en vittu välitä yhtään.
Mä odotan tässä niin kauan, kun sä olet vääntää torttua. Odota hetki. Artikkeli 356 mukaan julkisella paikalla paskominen on erittäin kiellettyä. Pyhän puliukko käsikirjan mukaan julkisella paikalla paskominen on erittäin sallittua. Joten vie sontasi pois. Kuka olisi uskonut kakan olevan näin lämmintä? Hei hei kakka. Mulle tulee niin ikävä. Älä nyt alas piidaamaa siinä. Nyt sinulle käy kalpaten. Moi kauhistus. Älä enää vittuile minulle. Ei mulla aina aio. Aiotko sinä maksaa pöllömiet vero pois? No totta kai. Ai et vai? No sitten meillä on iso ongelma. Mitäpä jos minä ravistelen sinut rutikäyhäksi? Hei luti, hei luti. Oho. No nyt mä voin päästää sinut menemään, koska sä oot maksanut pöllömiesverot pois. Hyvää päivän jatkoa, mussukka. Missä vitussa se alkoholisti voisi olla? Jos en mä saa sitä nimmaria, niin mun poika tulee vihaa mua. Hyvä mies, voisko antaa mulle pikkuisen viinarahaa? Häh? Hyvä mies, anna mulle viinarahaa, jotta minä saa suussa sulavaa viinaa. Hyvä mies, saaks mä sun nimmarin? Anna mulle nyt sitä viinarahaa. Anna sinä minulle nimmari. Anna nyt pennittämälle alkoholistille viinarahaa. Anna nyt viettomalle päähahmolle nimmari. Anna sinä ystävälliselle alkoholistille viinarahaa. Anna sinä minulle nimmari. Viinarahaa. Nimmari. Viinarahaa. Jos en minä saa sun nimmaria, niin mun poika tulee vihaa minua. Jos en minä saa viinarahaa, niin silloin minä en saa vedettyä kännejä. Missäs ne sun miljoonat oikein on? Inhottava verottaja täti vei mun rahat. No sehän on ihan kauhea. Ja se vielä tiputti mun talon katolta alas. Ihme, et sä oot vielä elossa. Ei minua moodin pudotus ikinä tappaisi ja anna nyt sitä viinarahaa. Ensin jos minä saan sun nimmarin mun pojalle. Ja jos mä annan sulle sitä viinarahaa, niin saan sit sun nimmarin. Totta kai. Kiitoksia. Takana on iso yllätys. Siinä on ihan valtavasti viinarahaa. Jokaisesta voitosta pitää maksaa pöllymiesveroa. No maksatko sinä sitten itsekin sitä pöllymiesveroa? En tietenkään maksa, koska minä olen nainen. Vähän epistä. Hyvä naapuri, ystävällinen alkoholisti. Sinun pitää kuole nyt maksaa ne pöllymiesverot kaikki pois. Tai muutoin. Tai muutoin mitä? Mä menin valehtelemaan poliisille, että sinä lähentelit minua ja sen jälkeen sinä joudut sadaksi vuodeksi linnaan. Joten maksan ne verot heti pois. Haista sinä kuule iso vittu. Minä varoitin sinua. Vittu, että mä vihaan sua. Mä menin tästä ostaa pöllymiespurkaleita. Heippa. Mitä se poika oikein haluaa? Mä vain yksinkertaisesti haluan, että sä kuset mun päälle. Jaha. Näköjään sun isäs tuli paikalle. Siis mä tulinkin. Mä tästä lähden pois. Kato nyt, sä pilasit mun ilonpilo. Miksi sä haluat, että joku kusis sun päälle? Se on ainoa keino, miten mä tunnen, että mä olisin normaali. Mut sä halusit, että tois kussus sun päälle. Mutta se on sitä ilonpitoa. Mutta arvaappa mitä, poikasi. Että sä oot kateellinen musta. En ole. Mitä sen lieneekin, mua ei kiinnosta, koska mä vihaan sua todella paljon. Sinä olet adoptiolapsi. Mitä? Kato, mitä mä sain naapuriystävälliseltä alkoholistilta. Mausa, sait sen nimmarin. Mä oon susta todella ylpeä. Hei poikaseni, haluatko nähdä mitä minä tykkään tehdä? Joona viinaa. Ei. Joku kusee sun päälle. No ei vittu todellakaan. Sä tykkää puhua paljon, että me saadaan lisää materiaalia. Ei. Sä tykkäät potkaista teletappeja palleille hyvin lujaa. Ei teletappi, sinä siellä, tulehan tänne. Joo. Sattuikos? Ja muista hyvää kansalainen. Jos näet Teletapin elävänä, niin potkaise sitä heti palleille. Jos sä siivot ne ruumiin osat 5 minuutissa... Ei vittu. Niin silloin sinä saat brittien lämmintä appelsiinimehua. Hello, yes. Very good, hey. Yes, yes.
brittien lämmin appelsiinimehu on todella hyvää. Yes, yes, very cool.